Meller Aloselle. Siinä on Ilves päästä katkoon, mutta Halonen hoitaa tilanteen. Ahola lähtee haastamaan. Ylikraka ottaa siinä nimenomaan Jasmin Ylikraka katkon. Ja näin! Jasmin Ylikraka, loistava katko. Ja Matilda Herranen heti peliin mukaan. Ja siitä yhdellä syötöllä pelataan täydellinen paikka Matilda Herraselle. Maita hiuksia tuolla kovella paineella. Nyt sitten näyttää Drots, miten prassi laitetaan kiinni. Ja näin! Drots löytää Diatelin ja Ilves siirtyy 2-0 johtoon. Polina Drotsilta hyvä katko siinä. Seljalainen. Sitten Jasmin Ylikraka. Matala laukaus maalille. Siellä on Seljalainen sitten vaan. Ylikraka kierrättää Savolaiselle. Savolainen lähtee haastamaan. Sitten menee helpon näköisesti Savolaisen laukaus maaliin. Tuleeko maskista? Rots löytää Herrasen. Loistava laukaus Matilda Herraselta ja Ilves siirtyy 3-2 johtoon. Rots pelaa sivurajalta suoraan pallon Matilda.